nimi on Peter, 57-vuotias ja syntynyt Ruotsissa vuonna 1967, muutettu perheen kanssa Suomeen 70-luvun alussa ja asuttu täällä siitä lähtien. Mä oon Reetta Andolin ja olen Raisiossa toimin Chief Innovation Officerina, mikä tarkoittaa suomeksi innovaatiojohtajaa, ja johdan siellä tutkimus- ja tuotekehitystiimiä. Kolesteroli on edelleenkin hyvin relevantti aihe, kun puhutaan terveydestä ja kansanterveydestä, koska sydänterveys ja sydänsairaudet on edelleenkin yksi hyvin tärkeä tekijä, mihin me kuolemme tai minkä takia me elämme. Tietenkin tiedetään, että kolesteroli on siellä yksi tärkeimmistä tekijöistä sydänterveyden ylläpitäjänä. No, meillä on töissä työterveyden mukana on tällaiset niin sanotut ikämiestarkastukset. Siihen kuuluu veriarvojen mittaukset tietenkin ikämiestarkastuksessa, ja siellä sitten löydettiin, että kolesteroliarvo oli korkea. Ja me voidaan oppia Peterin kokemuksesta myös se, mikä on ihan äärimmäisen tärkeää, että niitä kolesterolitasoja me ei voida niitä tietää, jos me ei niitä mitata. Ja Peterillähän kävi siinä ihan valtava tuuri, että hänellä oli työterveys, jossa kolesterolitasoja mitattiin 3 vuoden välein. Kolesterolin kertyminen ja ateroskleroosin prosessi on hyvin pitkä. Ja jo hyvin nuorella iällä tiedetään, että on usein korkeita kolesterolitasoja, joten niitä olisi hyvä ruveta hoitamaan jo myös aikaisemmin. Tai ainakin tarkastelemaan niitä, että mitä siellä verisuonissa tapahtuu. En alussa en ajatellut siitä sen enempää, kun ei kerran ollut mitään suoranaisia oireita mistään. Mutta kuten sanottu, niin takaraivossa kolkuttaa aina silloin tällöin, niin sen takia rupeaa ehkä ajattelemaan sitä, että jotain voisi kuitenkin tehdä. Aina olen liikkunut jonkun verran, aina pitänyt pyöräilystä, tämmöisestä luonnossa liikkumisesta, pitkiä kävelylenkkejä metsässä ja näin poispäin. Peterin tapaushan on hyvin tyypillinen ja näitä nähdään usein. Mistä se tietenkin alkaa on se, että vaikka hän on liikunnallinen ja vaikka hän syö varsin hyvin, niin kuitenkin hänellä on kolesterolitasot kohonneet. Ja sen takia hänellä on jouduttu aloittamaan statiinilääkitys, mutta sekään ei valitettavasti auta pelkästään. Ja sen takia me tarvitaan muitakin työkaluja. Hyvä ystäväni kertoi mulle Benecolista joskus aikoinaan. Ajattelin sitten, että mikä se tei. Ainahan sitä voi kokeilla kaiken näköistä, mikä tekee hyvää, ei sitä mitään haittaakaan ole. Ajattelen, että Benecol-tuotteilla oli tärkeä rooli tässäkin tarinassa. Ja nimenomaan sen takia, että Benecol-tuotteisiin on pystytty tiivistämään se stanoliesteri sellaiseen muotoon, että sitä on hyvinkin helppo käyttää siellä aamiaisen yhteydessä. Kasvistanoliesterin vaikutus LDL-kolesterolihan on todistettu monta kertaa kymmenissä tieteellisissä tutkimuksissa, ja sen tehoa ei tarvitse epäillä, ja se on Benecol-tuotteissa oikeastaan se paras osuus. Ja Peterin tarinassahan tuli esille se, että statiinien rinnalla nauttimalla kasvistanoliestereitä kerran päivässä niin saatiin jopa 10% lasku kolesterolitasoihin. Viimeisten arvojen mukaan niin ollaan hyvinkin plussan puolella sillä tavalla, että on tippunut railakkaasti arvot alas, ja itse tunnen itseni varmaan parhaimman kuntoiseksi, mitä olen varmaan 20-30 vuoteen tuntenut, vaikka ikää nyt kertyykin, niin silti olo paranee koko ajan. Lempikohta ehdottomasti Peterin tarinassa on se, että mehän usein ajatellaan, että muutos on isoa ja muutos on vaikeaa, mutta hän lopulta nautti siitä muutoksesta, mitä hän teki elämäntavoissaan, ja myös se, että sitä muutosta voi tehdä tosiaan sillä ravinnolla ja ravitsemuksella ja syömisellä. Et muutokset voi olla pieniä ja niistä voi tulla hyvä mieli.